De Oliveira, ei se ole kompastuminen, se on syöksy suoraan radan pintaan ja se vie hänet jatkoon tasa-ajalla tuhannesosilla Obasuihin nähden. Lentävä portugalilainen. Teräsmies. Harvoin näkee tämmöisiä, mutta se ei todellakaan ollut kompastuminen, vaan puhdas syöksy näkyy tuolla taustalla Santerin takana. Ja mikä parasta, se tuo hänelle tuhannesosien turvinne suoran jatkopaikan. Kuusiniemi myös sadasosan turvinne kolmanneksi, koska sadasosan päässä viidentenä Obasui. Alastulo ehkä vielä hioisin, kävisin ehkä vimpelin vedon harjoituksissa kertaalleen, mutta käy se noinkin. Käy se noinkin ja toi oli, tää oli kyllä. Tasaisessa rintamassa ensimmäisen aitaan, se kaatuu Kuusiniemeltä toisenkin pieni osuma. Sitten ne pääseekö rytmiin, on edelleen kamppailu neljän parhaan joukosta. Sisintarataa Gaio tulee kyllä erinomaisesti, korjaa uloita rataa ja sisintarataa King. Kaksikko maaliin ja pystyykö Kuusiniemi puristamaan aivan lopussa itsensä neljän parhaan joukkoon. De Oliveira kompuroi jatkossa ja Kuusiniemi tietää, että tästä saattoi tulla hyvä.